poissa. Noin kilpailu käyntiin ja täällä kun juostaan Turussa ja haetaan hyviä aikoja, niin tässä on myös jänisjuoksu, eli 2:40 pitäisi 1000 metriä pinkaista ja Vini Nanyondo, ugandalainen, lähtee vauhtia pitämään niin kuin on sovittu. Ja kun sanot näistä suomalaispoisjääneistä, niin tokihan 800 metrin juoksu, mikä päättää illan, niin kivahan se Evelina Määttänen olisi ollut nähdä, mutta hän ei ikävä kyllä pysty kilpailussa olemaan. Ella Junnila. 1,80 aloituskorkeus ja menee hyvin yli. Tässä on ollut kyllä vuoriston rataa Junnilalla, mutta nyt sitten nähdään onnistunut suoritus. Oikein hyvä avaushyppy Ellalta ja hänhän viihtyy täällä Turussa. Ja nyt täytyy noista olosuhteista sanoa sen verran, että samalla lailla kuin viime vuonna, niin nytkin on korkeushyppäjille taas toi tuulen suunta oikein hyvästä suunnasta. He saavat vähän helpotusta vauhtijuoksuunsa sillä, että heillä on selkeä hyvä takatuuli, joka auttaa sitä, että voi vapautuneesti tulla tuohon ponnistukseen. 1500 metrin juoksu on kierros takana. Siellä nähdään ihan kuvan vasemmassa laidassa kanadalainen Debu Stafford, olympiavitonen. Pariisista hakee parempaa juoksupaikkaa, kiertää kaukaa, ohittaa nyt muun muassa siinä Volkot Nolanin ja samalla vauhdilla vaan Jäniksen perään. Tuolla takasuoralla hän totesi, kun siinä oli vielä hyvä myötätuuli kohtakin, niin nyt on hyvä aikaa suoralla parannella omaa asemaa ja ohittaa myös siinä muun muassa Erin Wallisin Isosta Britanniasta tuleva juoksija ja menee siihen johtavan taakse tässä 1500 metrin juoksussa. Noin tuo kanadalainen 29-vuotias meni ja hänen ennätyksensä on 3.56.12, mutta tällä kaudella on noin 4.04 juossut, mutta kyllähän tässä on niinku lavasta alkukesässä ja vähän riippuu mistä päin ne juoksia tulee, että kuinka paljon näitä juoksijoja on takana. 2 kierrosta matkaa maaliin. Ja Nanyondo, joka siinä Jäniksen hommia tällä kertaa tekee, niin ei ole kyllä kuka tahansa juoksija. Toki olympiakisoissa hän oli tässä kilpailussa loppukilpailu 7, eli kova juoksi. 800 metriä 2:11.70 ja vielä pitäisi vähän matkaa Jäniksen porukkaa vetää. Joukko on venynyt kyllä nyt letkaksi ja ihan kanadalainen siinä perässä ei ole. Volkot siinä, Wallis ja Volkot Nolan lähimpänä seuraamassa kilpailun tavallaan kärkinaista kuitenkin, vaikka tuossa tuo yksi jänis edellä vielä hetki aikaa menee. Joo, tuo väliaika entelee semmoista 4.07 vauhtia osapuilleen, eli ihan reipasta kyytiä. Ja sitten näiden 3 takana Helen Schlachtenhaufen hän on nyt pussissa aika pahasti tällä hetkellä tuolla, mutta on niin kuin tuo vihreä musta-asuisen Volkot Nolanin selän takana. Matka vähenee 1500 metriä Turun Paavo Nurmen kisoissa on kääntynyt viimeiselle kierrokselle ja kärkipaikkaa pitää Debu Stafford edelleen. Ja pääsee nyt vetämään tätä joukkoa, tai joutuu miten pääsee ottaa, mutta vetää joukkoa rikki koko ajan, kun matka vähenee 300 metriä matkaa maaliin ja ei tuossa nyt hirveästi noita kirjaa rinnalle ole tulossa. Volkot Nolan on kyllä johtavan takana. Hän oli olympiakisossa välierissä Pariisissa, mutta hänkin tuntuu koko ajan jäävän ja hieman ehkä kangistumaan. Pystyykö toi vihreä musta-asuinen juoksija vielä pieneen rytminmuutokseen? Myös Erin Wallis edelleen ollut aika lailla siinä koko ajan näkyvillä, mutta näyttää siltä, että Gabriella Debu Stafford tällä hetkellä on menossa tämän juoksun voittoon. Kello käy tuosta 3.40 ja reilu 100 metriä matkaa maaliin. Ei brittijuoksija ole tätä kyllä luovuttanut, mutta kyllä kanadalaiselle tämä on tällä hetkellä menossa. Ja 3 ensimmäistä tällä hetkellä aika selvästi kierrottautunut. Guerrero pyrkii vielä ehkä tuota 3. paikkaa ottamaan, mutta ei pysty. Ja näin hyvin koko ajan juoksua hallinnut alkukiihdytyksen jälkeen jäi hieman taemmaksi. Sitten haki Jäniksen takaa hyvän paikan ja juoksee 4.02.01 tämän juoksun voittoon. Noin kanadalaiselle, no se pyöristetään tasaan 4.02. Ja sehän tietää samalla uutta kenttäennätystä ja uutta Paavo Nurmen kisojen ennätystä. Se on nyt kanadalaisen nimissä. Pystyy hieman parantaa itse asiassa kyllä ihan merkittävästi, kun melkein 2 sekunnilla parataan kauden parasta, niin ihan merkittävä. Mutta ennen kaikkea se oli niin kuin vakuuttava juoksu nyt kaiken kaikkiaan. Ei hänellä tuntunut mitään hätää olevan. Haki oikea-aikaisesti sitä sen paremman juoksupaikan ja sitten vaan veteli juoksun maaliin voittajaksi. Ja Volkot Nolan puolestaan kakkoseksi juossut juoksi